mut hei perkele hetkinen. Kukas ajaa syslerin? Ei kukaan, se jää tänne. Siis, meinaat sä, et mä jätän syslerin tänne? Siis kaiken maailman mokkamunia ja yön timojen potkittamaksi. No enkä mä nyt jumalauta sitä hinauksia olla. Voi vittu! Siis jos siinä on yksikään lommo, kun mä tulen takas, niin mä tapan koko Tapanilan. Joo, ja mä oon mukana.